Hyvät naiset ja herrat, UET Grand Prix vuonna 2009, ehkä kaikkien aikojen ravilähtö Suomessa. Auton taakse 1 Target Hoss, 2 Rock Mesloa, 3 Maharaja, 4 Royal Crown, 5 Red Light Jet, 6 Yield Boko, 7 Dundee, 8 Reven d'Amour, 9 Resök, 10 Jarrah Boko, 11 Insect Face. 100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään. Johtoon avaa 1 Target Hoss, ulkopuolella hyvin liikkeelle myös 2 Rock Mesloa ja ulkoa 6 Yield Boko. Näin kolmerinnan ensimmäiseen kaarteeseen ja sisällä 1 Target Hoss pitää kärkipaikan. Johtavan perään 9 Resök, toisessa ulkona tällä hetkellä 4 Royal Crown, sisärataa seuraavana 10 Jarrah Boko, kolmatta jatkaa eteenpäin 6 Yield Boko ja nyt johtavan kupeelle näin takasuoraan 1 Target Hoss, 6 Yield Boko rintarinnan ja avaus 500 tälle kaksikolle 12.5. Johtavana takana juoksee 9 Resök ja 3 Maharaja lataa kolmatta eteenpäin, kun on puolitoista kierrosta matkaa maaliin. Takakaarteeseen 1 Target Hoss ja ulkopuolelle tulee Ruotsin mahtihepo Maharaja. Takakaarteessa Maharaja hakee johtopaikkaa, mutta Target Hoss vastaa. Sisällä 9 Resök ja toisella 6 Yield Boko edelleen ja kaadutaan etusuoralle UET Grand Prixissa vuonna 2009 1200 metriä määränpäähän ja 3 Maharaja on siirtynyt kärkeen. 1 Target Hoss seuraa toistelman vetoapua 6 Yield Boko ja 1000 metriä 14.0. Nyt kolmatta eteenpäin puolestaan 4 Royal Crown ja tämä johtava rinnalle kolmannessa ulkona näin 2 Rock Mesloa. Toista seuraavina 5 Red Light Jet, 11 Insect Face ja kaarteessa prässää itselleen kärkipaikan 4 Royal Crown. Viimeistä kertaa takasuoralle ja Ranskan 4 Royal Crown johtaa. Sisällä tulevat seuraavina 3 Maharaja, 1 Target Hoss, toisella 6 Yield Boko ja kyyti on nyt kylmää. 4 Royal Crown vie täyttä. Kolmas puolikas on täyttymässä ja se täyttyy aikaan 11.0. Ja 3 Maharaja nyt johtavan ulkopuolelle. Maharajalla on vielä voimia loppukaarteeseen. Kolmatta hyökkää 2 Rock Mesloa. Ja loppukaarteessa 3 Maharaja siirtyy johtoon. 3 Maharaja kärjessä, lähinnä tulee 4 Royal Crown, tämän rinnalla kipuaa nyt 2 Rock Mesloa ja 1 Target Hoss tulee nyt toista rataa seuraavana ja loppusuora ylhäisessä yksinäisyydessä ja saapuu numero 3 Maharaja Aerial System hyvästelee muut reilut 100 maaliin. Du gamla, du fria, du fjällhöga nord. Hyvät naiset ja herrat, Maharaja Aerial System! Viimeinen puolikas 11.5. 12.5 sista 500. Lähdön voitti numero 3. Första var nummer 3, Maharaja Aerial Kihlström.
Hyvät naiset ja herrat, radalla iloitsee Maharajan valmentaja Stefan Hultman. Vi gratulerar! Tulojärjestys kokonaisuudessaan 3, 2, 11.